eten olisi aika ihan viimeiselle ottelulle. Se otetaan Kailorkeen ammattilaisääntöllä 71 kiloisten sarjassa. Ja siniseen kulmaan Sami Alkala. Nyt lähtee. Nyt lähtee. Let's go, Sami, let's go. Kotti kuva. Jostain mä sain salama. Tosta. Tosta kamerasta. Tosta kamerasta tulee. Let's go. Ai niin, mä unohin. Mä luulen, nyt ei lähtee. Ajetaan pahat henget pois kehästä, tulee vaikruut, Hongkongia. Tää on niinku rituaali ennen matsia. Thank you.
Toisiin niin vihaisesti, että nyt mäkin on vihainen. 100 euron tyrmäysbonus. Eli 100 euron tyrmäysbonus. Huhhuh. Alapotkut molemmat lähtee. Oi, hyvä loukit Samilta. Jari loukit. Sami, työ ainoa mitä se tekee, ainoa! Oi, hyvä valmiina. Sami vetää takas potku. Jari lähtee lyömään. Jarilta hyvin. Hyvin ja kovin alapotkut. Sami on kova koukku, Sami. Molemmat näin kovin nyrkkeen. Nyt osu mahaan. Jari maha alkoi jo punottaa. Alkoi punottaa vähän. Hyvin potkuu Sami tulee. Väistää Jari tämän käden. Alapotku Jarilla. Kyynärpäitä Jarilta. Jari heittää kovin kyynärpäitä. Molemmat heittelee niin kovin. Oi, unkari Samilt. Oi, kova Samilt. Kylläpää läpi tulee. Viita. Jari heittelee kyynärpäätä. Jari kyynärpäät uppoo. Silmistä silmiin! Hyvä! Hyvin polvi, Sami! Nälkäinen pari! Just näin, Sami, jatka vaan samaa! Let's go! Vähän sattuu. Bam, you can high kick, yeah. You can high kick. Combination. Not work one time.
work combination. Bam, bam, bam. Sami, sen jälkeen kun sä heittää, limmer, limmer the hands up. Limmer hand, hand here. And limmer the right hand, the elbow. Straight elbow. And try to take him in corner and Superman elbow. Okay, so yes, okay, let's go. Jari voittaa. Meillä on 1300 äänestä nyt tällä hetkellä. 61% veikkaa Jari voittoa ja Sami voittoa 39%. Oman silmän näyttänyt aika tasaiselta, mutta saa nähdä mitä, mitä tuomarit on ollut. Tarkka poika! Käsi jalka!
kulma, vielä kulma! Vielä kulma! Sami, se ei jaksa! Kiitos paljon. Hyvä Sami! Hyvä Sami! Hyvä Sami!